Moikka ja tervetuloa taas uuden keppeustutoriaalin pariin. Tällä kertaa mä näytän teille miten tehdään martingaali. Ja mä ajattelin, että mä teen tällaisen kaksivärisen martingaalin tällaisesta nailonnauhasta. Mä näytän nyt tässä aluksi mitä siihen martingaalin tekemiseen tarvii. Eli sä tarvit hevosen, jonka päälle sä sen teet. Sitten sä tarvit sen materiaalin. Eli voi esimerkiksi tekonahasta leikata sellaista vaikka 1,5 sentin suoraa suikaletta. Mutta mulla on tässä tosiaan 2 eri väriä nailonnauhaa, mulla on 2 eri paksuutta. Eli tää vaaleansininen on tällainen paksumpi ja sitten tää harmaa on tällainen vähän ohuempi. Ja tosiaan materiaali tarvii sen verran, että tosiaan tähän kaulan ympäri tulee 1. Sitten tarvitaan tähän edestä lähtevä lenkki ja sitten tänne kepin ympärille tuleva. Ja sitten ne 2 martingaaliosaa, jotka tulee tästä. Ja sitten metalliosia, mitä sä tarvit, niin tarvitaan sen ison rinkulan, joka tulee tuonne hevosen eteen. Siitä lähtee niin kuin ne sivulenkit ja sitten siitä lähtee se alaspäin ja martingaalit ylöspäin. Sitten tarvii nämä 2 pienempää rinkulaa, jotka tulee martingaalien päähän, jotka menee sitten ohjista läpi. Ja sitten tarvitaan solki tonne martingaaliin. Ja no sitten tietysti tarvitaan sakset. Ja sitten joko ompelukone, neulaa ja lankaa tai kuumalinjonpistooli. Ja sitten suosittelen, jos tekee tuosta nailonnauhasta, niin silloin kun näitä nailonnauhan päitä leikkaa, niin ne lähtee purkaantumaan. Eli tää pää pitää viimeistellä. Ja mä teen aina silleen, että mä sulatan tavallaan nämä päät. Eli mä poltan ne. Mä itse tykkään tehdä sen sille kynttilän liekissä. Eli mä tarvin tähän nyt vielä kynttilää ja tulitikkuja. Ja tiedän, että täällä on nuorempia katsojia, niin muistakaa sitten aina, että pyydätte esimerkiksi vanhemman apua tai vanhemman valvonnassa. Käytätte tulitikkuja ja kynttilöitä muutenkin. Mutta toi on vaan niinku oikeastaan nailonnauhat. Tekonahkaa sä nyt et tietenkään tarvii sitten sitä. Ja mä ajattelin tehdä tän silleen, kun tähän keskelle tosiaan tulee tää iso rinkula, niin mä ajattelin, että tästä lähtisi niinku vaaleansininen molemmille puolille. Sitä tulisi jonkin matkaa tohon. Sitten mä haluaisin laittaa tää loppuosan niinku tätä harmaata. Mä aloitan aina martingaalin tekemisen sillä, että mä teen tän niinku etuosasta lähtevän jutun ensin. Eli tässä tapauksessa mä otan tän ison rinkulan ja laitan tän sitten kiinni tähän näin. Eli kuumaliimaan sen tohon kiinni. Nyt tää on tosiaan tässä rinkulassa kiinni tää eka osa. Ja se tulee suunnilleen tohon kohtaan. Niin nyt mä vähän katon, että minkä pituisen mä haluan tehdä tästä vaaleansinisestä osasta. Mut joo, siis jos haluaa tehdä yksivärisen martingaalin, niin sittenhän tää puoli niin kun tulee siitä soljen lenkistä läpi, eli täältä toiselta puolelta tulee sitten se solki, niin se on jonkin tähän asti about. Mut mä teen nyt tosiaan kaksivärisen. Mä mittaan, kuin pitkään mä haluan tästä vaaleansinisestä osasta. Solki tulee suunnilleen johonkin ehkä tähän kohtaan. Sitten mä taitan tän nailonin pään nyt, että se näyttää vähän siistimmältä sitten tossa. Siinä on sitten eka osa. Ja mä nyt mittaan ton toiselle puolelle lähtevän. Eli kiinnitetään se tähän rinkulaan myös. Ja mä mittaan nyt tän toisen puolen avulla sen, että kuinka pitkä siitä tulee. Siinä on tää etuosan vaaleansininen osa. Nyt mä teen tän toisen puolen sitten. Mä aloitan vaikka tästä soljesta. Eli mulla on tällainen vähän isompi solki tässä. Tähän tehtäisiin sellainen pieni viilto, mutta koska tää nyt on nailonnauhaa, niin mä saan painettua tää vaan tästä läpi. Elikkä tää niin sanottu soljen neula, se pitäisi tulla niin kuin tästä läpi. Ja sit pujotetaan se tosta. Eli se on niin kuin tässä keskellä tälleen kiinni. Ja kiinnitän sen siihen. Ja tää on tosiaan se puoli, joka tulee niin kuin täältä kaulan ympäri. Eli se tulee tälle puolelle. Jos ajateltaisiin, että solki tulee tähän kohtaan. Eli se olisi vähän niin kuin täällä kaulan takaosassa. Otan sen nyt siitä. Joo. Itse asiassa mä muutin tässä nyt pikkasen tätä mun suunnitelmaa. Eli mä teen tästä paksummasta vaaleansinisestä ikään kuin pehmusteen tänne. Niin mä laitan tän harmaan nyt tosiaan koko matkalta tästä. Elikkä tälleen. Mä laitan sen menemään ihan tänne rinkulaan asti. Sitten katsottais tältä puolelta. Kiinnitän toisen palan tänne. Elikkä taas tänne rinkulaan asti. Tälleen. Eli tässä vaiheessa meillä nyt on tää eturinkula tässä. Sitten
toinen pää, joka menee täältä niskan takaa, niin tässä on tää solki. Ja toinen pää tulee sitten tästä niin kuin toiselta puolelta ja sitten se menee soljesta. Niin mitataan nyt, kuinka pitkä siitä pitää tehdä. Tämä pää tästä läpi näin. Ja jos tää nyt olisi tekonahkaa tai jotain muuta materiaalia, niin tehtäisiin tähän reijät esimerkiksi tuolla reityskoneella, mikä mulla on, tai sitten ihan saksilla. Mutta koska tää nyt on nailonia, niin tän soljen saa tästä niin tulemaan läpi oikeastaan mistä tahansa kohtaa. Ja sitten pujotetaan loputkin soljesta. Elikkä tulee tästä edestä, menee täältä. Tää on tosiaan se puoli, jossa on solki. Ja sitten tämän puolen tulee tästä soljesta näin läpi. Sitten mä teen aina kaikki näihin hihnojen päihin, jotka niinku tulee soljesta. Niin mä tykkään tehdä näihin sellaisen pienen kolmion tänne päähän. Koska tää on nyt vähän pienempi hevonen mitä mun normaalit, niin mä jätän tätä vähän pidemmälle. Elikkä sen voisi laittaa esimerkiksi jostain tästä nyt poikki. Mutta mä haluan, että se on tänne vähän pidempi, että se mahtuu sitten isommallekin hevoselle. Eli mä leikkaan sen nyt tosta poikki. Sitten mä leikkaan tähän sen kolmion. Eli ihan tällainen tylppäpäinen kolmio. Ja nyt mä tarvitsen tätä kynttilää, koska tää on nailoni, niin tää lähtee tästä ihan heti purkautumaan. Ja mä otan tän nyt pois tän hevosen päältä ja sytytän ton kynttilän. No niin, nyt meillä on tässä tää kynttilä sytytettynä. Ja tämähän pystyisi ihan hyvin sytkärillä vaikka tekemään, mutta kun mulla nyt ei ole sytkäriä. Ja mä tykkään muutenkin mieluummin tehdä tällä kynttilällä. Niin siksi käytän tätä. Ja tosiaan tässä kohtaa muistetaan aina varovaisuutta ja pyydätte vaikka vanhemmalta apua, jos on tarvis. Eli mä menen tän reunan nyt tohon niin kun liekin lähelle, en kiinni liekkiin. Ja sen näkee tästä sit kun se sulaa. Ja sulataan tosiaan noin ensin tältä puolelta. Noin. Ja sitten myös täältä toiselta puolelta. Ja tälleen. Nyt meillä on tässä siisti kolmion mallin nailonihnampää ja se ei purkaudu yhtään mihinkään. Nyt meillä on tää kaulan ympäri menevä hihna valmis. Eli tässä yksilössä mä nyt tein tän vaalean sinisen nailonin tänne ihan ikään kuin pehmusteeksi. Mutta se menee niinku ihan ympäri tällä harmalla. Ja koska mä nyt jätin vähän pidemmäksi tän soljen läpi menevän hihnan, niin mä teen tähän sellaisen lenkin. Tää ei nyt ole pakollinen, mutta mä haluan tehdä sen, koska jos tätä pitää pienemmällä hevosella, niin tää on vähän niinku liian pitkä tää pää täällä. Niin mulla on tällainen ihan lyhyt nailonipätkä. Ja se tosiaan laitetaan tän hihnan ympäri, eli tää puoli, missä on solki kiinni, niin sille puolelle. Katsotaan vähän, mä teen siitä nyt kiinteen, että sitä ei saa liikutettua. Tää on nyt nurjapuoli. Pistän vähän sitä tohon kuumaliimalla kiinni. Sitten se menee tästä niin kuin hihnan ylitte. Ja sitten mä laitan sen tänne toiselle puolelle kanssa kiinni. Eli noin, nyt meillä on siinä lenkki, jossa tää hihna pääsee menemään läpi. Näin. Mutta kuten sanottu, niin tässä on tää kaulan ympäri menevä hihna valmis. Ja mä haluan tehdä myös tuohon alaspäin lähtevää hihna, eli mikä menee niin kuin kohti hevosen keppiä. Mä haluan siihen myös tehdä tollasen ikään kuin pehmusteen. Niin mä kiinnitän ensin tämän nyt tähän. Ja kuten varmaan huomaatte, mulla on periaatteessa tää rinkula täynnä tässä. Eli tää vaaleansininen nailon on yli 2 senttiä leveätä. Joten kun mulla on sitä nyt 3 kohdassa, niin tää on periaatteessa sillä nyt täynnä jo. Eli kun ne martingaaliosat vielä pitäisi kiinnittää tähän rinkulaan, niin ne ei mahdu mulla. Mutta mä suunnittelen, että mä teen joka tapauksessa tämän niin irrotettavan martingaaliosan. Niin mä toteutan sen silleen, että mä laitan sen sit klipsulla tänne. Ja siitä sit lähtee ne molemmat martingaaliosat. Mutta nyt tehdään ensin tää alahihna loppuun. Eli tätä varten mä nyt kiinnitän ton hevan nopeasti keppiin. Tälleen nyt meillä on hevonen pikaisesti kiinnitetty keppiin. No mä nyt pujotan tän martingaalin tälle, kun mä en jaksa avata tuota solkea. Tiedän, on vähän laiska. Tässä tulisi niin kuin tähän. Nyt mä teen ton kepin ympäri menevän hihnan. Eli mä teen sen harmaasta. Ja mä nyt huomioin tässä sen, että tällä hevosella ei ole kepin kiinnitystä. Eli tää kohta tulee olemaan ihan pikkasen paksumpi sit, kun tässä on se kiinnitys. Eli tämän kepin ympärille tulisi ihan tällainen lenkki. Ja mä teen siitä nyt pikkasen löysän, että se sitten menee myös kepin kiinnityksellä tohon. Elikkä ton pituinen tällainen lenkki. Ja sitten
mä kiinnitän tän lenkin, että se pysyy tälleen. Näin, nyt se on tällainen ympyrä. Sitten mä pujotan sen nyt tänne takaisin. Sitten mä mittaan, että kuinka pitkä tän alas menevän hihnan pitää olla, eli pujotin sen tuolta lenkistä. Ja se oli suunnilleen, eli siitä alahihnasta tulisi tämän mittainen. Nyt se on tässä lenkissä kiinni. Ja mä tein tästä nyt kiinteä, eli tää ei pääse täältä liikkumaan. Ja samalla mä nyt sain peitettyä tän harmaan hihnan päät tänne piiloon. Eli se on alahihna näin. Ja mä en oo vielä päättänyt, teinkö mä tähänkin sellaisen harmaan, niin kuin näissä on. Vaan mä mittaan nyt ensin noin martingaaliosat, että ensinnäkin riittääkö mulla tätä harmaata nailonia tohon vielä. Todennäköisesti riittää ja varmaan sit lisäänkin tähän vielä sen harmaan, mutta mä teen nyt noin martingaaliosat. Ja itse asiassa oikeastaan tässä on ohje rintaremmiinkin. Eli tässä meillä nyt olisi rintaremmi. Eli siinä on tää kaulan ympäri menevä lenkki ja sitten on tää alaspäin lähtevä hihna ja kepin ympäri tuleva lenkki. Eli periaatteessa tässä meillä olisi rintaremmi. Mutta me jatketaan tämän tekemistä nyt ja tehdään tästä martingaali. Eli mä otan nyt tältä hevoselta tämän kepin pois, niin mun on vähän helpompi näyttää teille. Laitetaan taas tää martingaali hevosen päälle. Katsotaan se oikeaan kohtaan. Eli kuvitellaan, että tässä nyt olisi keppi ja tää olisi kepin ympärillä täällä. Eli se on tossa kohdassa noin. Ja mä teen tosiaan ne martingaaliosat irrotettavina. Eli periaatteessa tää on rintaremmin martingaali, koska ton martingaaliosan saa nyt irti. Eli martingaaliosa on se, joka tulee niinku tästä oikeastaan rintaremmiosan rinkulasta. Niinku tähän tulee sellaiset hihnat ja päähän tulee rinkula, joka sitten menee niinku ohjista läpi. Ja siihen näistä tarvittaisiin ohjiin myös martingaalistopparit, että tää toimisi oikein. Ja mä teen noin martingaaliosat tosiaan tästä harmaasta nailonista. Niin mä aloitan nyt silleen, että mä laitan tähän harmaan hihnan päähän tällaisen rinkulan. Kuumalimaan sen on kiinni. Näin, se on nyt rinkulassa kiinni. Sitten mä vähän mittaan. Eli se ei tule ihan niin kuin suuhun asti kiinni, vaan se tulee pikkasen yli tän puolen välin, niin kuin tätä yläkaulaa. Suunnilleen tähän kohtaan tulisi. Ja mä nyt mittaan sen tosiaan tän klipsun mukaan, koska tää tuo tähän pari senttiä pituutta tää klipsu. Se tulisi tohon. Ja sit mä teen ton toisen puolen. Eli toinen tollainen samanlainen, kiinnitetään rinkula siihen. Ja sitten mitataan saman pituiseksi. Ja tässä nyt on ne martingaaliosat siis. Ja ne kiinnitettäisiin tähän rinkulaan, mikäli tässä rinkulassa nyt vielä olisi tilaa. Mutta koska mulla ei ole tässä rinkulassa tilaa, niin mä laitan ne tähän klipsuun kiinni. Ja mä nyt irrotan sen tuolta. Eli kiinnitän tähän klipsuun nyt nämä. Mä itse asiassa vaihdon tän klipsuun vielä tällaisen, jos on tää leveämpi pää. Mulla olikin vielä yksi tällaisia. Niin ei tarvii niin pienen tilan tuota tunkea. Ja nyt meillä on tässä tää irrotettava martingaaliosa. Laitetaan se tosiaan kiinni tuohon rinkulaan. Tälleen. Ja jos nyt kuviteltaisiin, että tällä hevosella olisi päässä suitset ja ohjat, niin ohjathan tulisi täältä. Jos on irrotettavat ohjat, ne on helppo pujottaa tästä. Ja ne siis menis tällä tavalla ne ohjat tuosta martingaalirinkulasta läpi. Ja tähänhän tehtäisiin niinku martingaalistopparit, jotta se ei pääse niinku liikkuun liikaa ylös alas. Mutta joo, siinä on martingaaliosa tosiaan. Eli molemmille ohjille oma tällainen. Ja koska mulla nyt jäi tätä materiaalia, niin mä teen vielä tähän alaremminkin tän harmaan. Eli lisään sen vielä siihen. No joo, tässä meillä nyt on tosiaan valmis lopputulos. Eli tällä videolla nyt näitte, miten tehdään periaatteessa sekä rintaremmi että martingaali. Ja tää on tosiaan nyt irrotettava martingaali. Mutta normaalistahan nämä martingaaliosat on vaan kiinni tässä rinkulassa. Nyt niissä on tää solki, että ne saa irrotettua. Tämmönen siitä tuli. Ja täällä on tosiaan tää solki. Ja sitten tää loppupää menee tästä lenkistä näin läpi. Ja kuten lähes kaikki varusteet, myös tää kyseinen martingaali tulee myyntiin. Ja mikäli se on vielä jäljellä tämän videon julkaisuaikaan, niin löytyy siis mun myyntisivulta Shiero Hobby Horses. Mutta se siitä tutoriaalista. Kiitokset katsomisesta ja ensi kertaan. Moikka!